Mun nimeni on Leila Hampaala ja mä toimin Forever Living Productsin itsenäisenä jälleenmyyjänä. Forever Living Products on yksi maailman suurimpia suoramyyntiyrityksiä. Se valmistaa terveystuotteita ja kosmetiikkaa. Sen tuotteet perustuvat ekologisesti viljeltyyn aloe veraan. Tärkein näistä tuotteista on aloe vera gel juoma, joka vaikuttaa suotuisasti meidän suolistoon, ihoon ja sitä kautta koko kehoon. Tätä voivat juoda ihmiset lapsista vanhuksiin sekä myös eläimet. Markkinat ovat siis rajattomat. Foreverilla ei ole kiinteitä kauppapaikkoja, vaan tuotteiden jakelu asiakkaille tapahtuu itsenäisten jälleenmyyjien kautta. Meitä itsenäisiä jälleenmyyjiä on maailmalla huikeat 10 miljoonaa, mutta silti tarvitaan lisää. Foreverin jälleenmyyjän työ on tiedon jakamista. Me kerromme ihmisille aloe verasta, näistä tuotteista ja tästä jälleenmyyjän bisnesmahdollisuudesta. Forever palkitsee meitä siitä runsaskätisesti ja oikeudenmukaisesti. Me todellakin saamme kaikki aivan ansiomme mukaan. Me jälleenmyyjät teemme työtä yhdessä positiivisella mielellä ja meillä on takanamme ison yrityksen varaukseton tuki. Forever Living Products on perustettu vuonna 1978. Se on ja pysyy perheyrityksenä. Se liikevaihto tällä hetkellä on $2,7 miljardia. Mä allekirjoitan todella ylpeänä yrityksen kaikki arvot. Yritys seuraa jatkuvasti aikaansa, kehittää puhtaita tuotteita ja jatkuvasti myös ympäristöystävällisempiä tuotantomenetelmiä. Se pitää erinomaista huolta meistä jälleenmyyjistään, mutta myös esimerkiksi pellolla työskentelevistä ihmisistä ja heidän perheistään. Lisäksi Forever panostaa huomattavia summia vuosittain myös hyväntekeväisyyteen. Me tarjoamme sinulle yhteistyötä vakavaraisen, turvallisen, luotettavan yrityksen kanssa. Jos tarvitset lisätuloja tai sinulla on haaveena mahdollisesti perustaa joskus vaikka oma yritys, niin ota selvää meistä. Löydät minut ja jälleenmyyjäni sivuilta www.aloehelsinki.fi. Voi hyvin!